Tämän yksin puhelun tarkoituksena on kertoa sinulle Tämän yksin puhelun tarkoituksena on niin kuin kertoa sinulle, että minä istun täällä pimeässä yksinäni ja ajattelen sinua. Kukahan sinä olet? Sitä minä en voi tietää, kun minä istun täällä yksinäni pimeässä, tietämättä, että kuka sinä siellä olet. Haluaisin jutella sinun kanssasi, mutta kun me emme edes tunne toisiamme, niin miten tässä sitten voi jutella ja keskustella, että minä häviän tänne oman yksinäisyyteni pimeyteen. Miltä se nyt sitten tuntuu? No, minä istun tässä. Minä ajattelen sinua. Mitä minä voin tehdä? Minä kaipaan sinua. Ahaa. Jos minä kaipaan sinua, se merkitsee sitä, että on olemassa joku, jota minä kaipaan. Onko se niin? Vai onko tämä joku yksin puhelu? Onko tämä joku yksin puhelu, joka ei merkitse mitään? Jota joka hullu mies omassa yksinäisyydessä niin kuin höpisee ja höpisee ja yllättäen niin kuin päättää ja julkaisee lopullisena totuutena aika YouTubesta. Siis minkä takia ihminen istuu yksin kotonaan niin kuin pimeässä huoneessa? Minkä takia? No, se voi johtua köyhyydestä ja pimeydestä ja ihmisellä ei ole omassa asunnossaan tarpeeksi lamppuja. Mikä tämä on epätoivoinen ihmisen yksinäisyyden, epätoivon, hädän ja hätäytymisen tila oikein on? No niin. Aloittakaa me alusta. Olen yksin. Asun yksin. Minulla ei ole ketään. Olen eronnut. Oh, niin. Montako kertaa minä olen niin kuin eronnut? Monta kertaa olen eronnut. Ja erojen jälkeen minulle ei jäänyt yhtään ketään. Kuka minulle olisi pitänyt jäädä? Minkä takia ihminen jää yksin? En tiedä, mitä sinä ajattelet, mutta minua pelottaa olla yksin. Minua pelottaa istua yksin täällä pimeydessä. Minkä takia minä joudun istumaan yksin täällä oman huoneeni pimeydessä? Sinulla ei ollut mitään halua niin kuin olla minun kanssani. Sinä et ollut ollenkaan kiinnostunut minusta. Siis kuka sinä? Siis istun täällä yksinäni ja yritän niin kuin keksiä, että kuka sinä olet.
Ei mulla ole mitään käsitystä siitä, että kuka sinä olet, kun me emme ole koskaan tavanneet. Eli mitä minä voin tehdä? Mihin suuntaan minä voin lähteä etsimään sinua ja että keskustelu voi alkaa ja että keskustelu voi ylipäätään olla mahdollinen? Minä hukun tänne pimeän huoneen hiljaisuuteen. No, kiitos vaan. Tässäkö oli nyt se kaikki? Tässäkö oli nyt se koko totuus? Hiljaisen huoneen viimeinen lause.